halkeis maa. Kun hiki päässä painaa hommissa, alkaa pyöriä aivoissa. Että totisella työllä ei rikastu, siitä saa vain rystyset pikeen. Mutta lototessa sormet ei likastu, voi saada miljoonan puhtana käteen. Nyt on jättipotti, se miehen otti, ryntää kioskille Virtanen. Ja kun lauantai koittaa, voi tosi paljon voittaa, joko ois vuoro Virtasen. Vuodesta vuoteen vaan, on Virtanen muka omillaan. Vaikka vaimon mietteet toiset lie, käy kioskille Virtasen tie. Sillä totisella työllä ei rikastu, siitä saa vain rystyset pikeen. Mutta lototessa sormet ei likastu, voi saada miljoonan puhtana käteen. Nyt on jättipotti, se miehen otti, ryntää kioskille Virtanen. Ja kun lauantai koittaa, voi tosi paljon voittaa, joko ois vuoro Virtasen. Kohdalleen, seitsemän tarkalleen. Semmoisen kupongin kehystää vois, se suurinta taidetta ois. Sillä totisella työllä ei rikastu, siitä saa vain rystyset pikeen. Mutta lototessa sormet ei rikastu, voi saada miljoonan puhtana käteen. Nyt on jättipotti, se miehen otti, ryntää kioskille Virtanen. Ja kun lauantai koittaa, voi tosi paljon voittaa, joko ois vuoro Virtasen. Nyt on jättipotti, se miehen otti, ryntää kioskille Virtanen. Ja kun lauantai koittaa, voi tosi paljon voittaa, joko ois vuoro Virtasen. Nyt on jättipotti, se miehen otti, ryntää kioskille. Ja kun lauantai koittaa, voi tosi paljon voittaa, joko...